Tervetuloa mukaan tähän Israelin elämää-sarjaan. Tänään olemme matkalla Nasarettiin, kaupunkiin, missä Jeesus kasvoi. Mennään tutustumaan siihen. Olemme nyt Jyrkänteen vuorella Nasaretissa. Korkea vuori, kaunis näköala. Kaikki muistamme sen jälkeen, kun Jeesus oli temppelissä ja puhui Jesaja-kirjasta. Sen jälkeen ihmiset suuttui ja halusivat heittää hänet vuorelta, mutta hän käveli niiden läpi ihan vapaasti. Nasaret on tosi tärkeä kaupunki kristinuskolle. Nasaret sijaitsee Galileassa ja on noin 105 kilometriä Jerusalemista matkaa. Nasaretissa asuu nykyään noin 75 000 asukasta. Ne jakaantuu arabikristittyjä, arabimuslimia. Tiedämme kaikki, että Nasaret on tosi tärkeä kaupunki kristinuskolle. Raamatun mukaan enkeli ilmoitti Marialle Jeesuksen syntymästä Nasaretissa. Ja kaikki tiedämme, että Jeesus kasvoi tässä kaupungissa. Olemme matkalla nyt vanhaan kaupunkiin, Nasaret-kaupunkiin, pieniä katuja ja katsomaan mitä sieltä löytyy. Uudessa testamentissa Nasaret on mainittu 29 kertaa ja se tarkoittaa sitä, että se oli tosi tärkeä kaupunki. Kaikki tiedämme, että Jeesus kasvoi Nasaretissa. Ja kun otetaan kristityt, niin alkukielessä Nasara on kristityt, jotka kuuluu Jeesukselle, joka tuli ja kasvoi Nasaretissa. Se tarkoittaa sitä, että kristityt on alkuperäisin Jeesuksen jalan kulkijoita. Olemme nyt tässä paikassa, missä Marjalle ilmoitettiin enkelin kautta, että Jeesus tulee syntymään. Nyt olemme ortodoksi kirkossa Nasaretissa, Nasaretin vanhassa kaupungissa. Tosi vanha kirkko ja kaunis.
Nykyään Nasaret on tosi tärkeä arabikaupunki Galileassa ja ympäristössä. Nasaret on tosi tärkeä kulttuuri, historiallinen ja taidepaikka Galileassa. Vanhat talot, vanhat kivitalot, pienet kadut, näyttelyt, ruoka, kulttuuri, kaikki kokoontuvat yhteen isoon arabikaupunkiin. Tilastojen mukaan vuonna 1949 arabikristityt, jotka asui Nasaretissa, oli yli 60%. Ja nykyään tämä prosentti laskeutuu tosi paljon. Nykyään arabikristityt Nasaretissa on noin 30,5% asukkaista. Nyt olemme matkalla Ilmestyksen kirkkoon ihan vanhassa Nasaretissa ja mennään katsomaan sitä ulkopuolelta ja sisältä. Kun astumme sisään, näemme tosi upean kirkon. Tämä kirkko on tosi hieno ja iso. Ja se on 3 kerroksen kirkko. Alhaalla on se vanha alkuperäinen kirkko, joka on rakennettu vuonna 1930. Ja sen päälle on sitten rakennettu tämä uusi kirkko. Ja alakerrassa on luola, jossa on 3 aukkoa ja sen päälle on kaikki tämä hieno kirkko rakennettu. Rukoilkaa tämän kaupungin puolesta. Rukoilkaa Israelin puolesta. Arabit, juutalaiset ja kaikki ihmiset, jotka asuvat tällä alueella, että he löytävät tie, totuus ja elämä. Että he löytävät Jeesuksen ja saavat häneltä ikuisen rauhan. Jatkamme matkaa Joosefin kirkkoon. Matkalla näemme Joosefin patsas, joka on laitettu kirkon ulkopuolelle. Ja kun astumme sisään, näemme tosi upean kirkon, joka on rakennettu puusta ja kivestä. Kun mennään alakertaan, niin huomaamme vanhanaikaisia kiviä. Kaikki uskomme, että Jeesus eli täällä ja kasvoi.
Joosefin ja Marian kanssa. Ja Jeesus myös opetteli ja opiskeli puusepan töitä Joosefilta, kun hän itse oli puuseppä. Paikan päällä on myös löydetty vanhanaikainen kaivo. Nasaretissa on paljon turisteja joka puolelta maailmaa. Ihmiset tulee katsomaan sitä paikkaa, missä Jeesus kasvoi. Matkalla näemme Nasaretin toria. Täällä myydään kaikenlaista tavaraa, matkamuistoja ja muita kivoja asioita. Ja tietenkin jotain syötävää. Nasaret on tunnettu hyvästä ruoasta, arabiruoasta, myös makeista asioista. Mennään syömään knafi, perinteinen arabi jälkiruoka. Oli tosi mukava päivä Nasaretissa. Toivon, että nautitte kanssani. Ja nytten on aika sanoa teille, että oli tosi mukava olla tässä hienossa kaupungissa. Ja nähdään sitten taas uudestaan näkemiin.